Tero Töyrylä, arvovaltainen yleisön edustajiston jäsen. Tänään paketoituu sun pitkä viikonloppu täällä TPS:n salibändin kannattajana Oulussa. Minkälainen vieraskaupunki on Oulu? Oulu on ihan mahtava kaupunki. Mä oon täällä käynyt futismatseissa aikaisemmin ja sit salibändimatseissa. Tänne on aina kiva tulla. Aina viihtyy. No minkälainen oli tämän viikonlopun kannattaja kokemus? Turkuun lähti täydet 6 pistettä TPS:n molempien joukkoiden mukaan. Joo, sanotaan, että tämä viimeisin peli tässä, niin oli kyllä niin kuuma tunnelma tuo katsomossakin ja kentällä, että aika hyvä yleisömääräkin oli ja hyvä meteli. En ole varmaan itse koskaan täällä niin hyvää meteli nähnyt, kuullut. Enkä puhu nyt omasta tekemisestä. No mites sitten itse kamppailu, otitkin jo vähän kiinni, että oli kuuma tunnelma, mutta jäikö mitään muuta käteen? En mä tiedä, alkanut käydä Olssia vähän sääliksi jo ihan oikeesti, että sisupuukkoja sinne vitriiniin antaisin, mutta taitaa olla täynnä jo. No näin se taitaa olla. Vielä tähän loppuun muutama sananen Tepsin molempien joukkojen alkukaudesta. Minkälaista on ollut kattella touhua molemmat joukkojat keikkuu sarjan kärkipaikoilla? No kieltämättä se on hienoa, että kyllä tässä ihan erilaisia aikoja on eletty aikoinaan, että kyllä me niinku sekä miehissä että naisissa taisteltiin sit säilymisestä useampana vuonna, että kyllä tämä mulle kelpaa. Tämä kausi on ehkä miehissä vähän jo yllättänytkin, mutta monet muut ja myös ehkä meikäläisenkin. Mä kiitän Tero tästä ja sä oot tärkeä kiireinen mies ja sä lähdet kohta lentämään takas kohti kotia, niin kiitoksia tästä ja turvallista kotimatkaa. Joo, kiitos.